Täni, runttimurri. Nyt pääset juoksemaan. Oi. Tää on tää kuusikko tossa vähän. Alahan murjasta tarpeessa sit mettä jänistä ettimään. Sekä ilmasta. Olen monta kertaa nähnyt silleen, että kun kerran tuli tällaista kuusikkoa, tuli jänis ja sitten se meni semmoiselle mäelle, sitten se otti paluuperät, tuli takaisin ja lähti sitten mäen alta. Niin koira kun tuli tuolta, niin se oikas ensinnäkin ne jäljet, ei se mennyt sieltä. Se ajo tuli ja ei se käynyt siellä mäelläkään, siellä paluuperin, vaan se oikas suoraan. Se on, minä aina sanon, että sit koira vasta oppii ja osaa ajaa, kun se ei käy paluuperiin. Joo. Niin kauan kun se käy jälkitarkasti paluuperät läpi siellä, niin se on semmoista tuhraamista ja siellä se aika männee ja ennen kuin koira saa selvitettyä sen paluuperän. Tässä on näitä jälkeen niin perillä. Tässä edellisen yön. Niin, joo, nää osaa olla 2 yön jälkeen. Tässä on ihan niin kahden. Tässä on jälkeen niin perillä. Nyt taitaa olla jänis liikkeessä oikein kunnolla. No niin, jänis äsken meni tästä. Nyt kuullaan oikein läheltä. Miten sitä menee? Sillä tavalla painelee Vikipoika. No nyt löyti Viki jäniksi, oli ihan perslähtö oikein. Mutta se on meidän muu. Siinä tuli pupukin. Puputupuna. Kummalle puolella se hyppää. Vasemmalla. Taitaa olla eri jänis perkele. Eri jänissä se tietenkin. Ei, mutta niin mitä tuo koira ajaa nyt, kun ei tuu tuosta tietä pitkin. Kyllä tulee puhukoira. On vähän töpeksi siinä auton luona. No niin, mihin se meni? Oi, mihin se meni? Katsotaas miten käy. Tuolla oli tuossa tien paikalla. Oli yön jälkeen.
siinä mitään mäkimykkyiltä tuossa? On, siinä on. Niin äkkiä vaihtuu tuo kulma. Siellä taitaa olla jänis kiven alla nyt. Mennäpäs katsomaan. Elää suottamaan sinne. Anna olla. Jätää nyt häntä ainakin näkyville, niin saadaan viettyä pois sut sieltä. No niin, sieltä tulee isäntä hätiin. Ai per. Joo, vaikka se kuuluu niin oudosti. Joo. Voi himpskatti, nyt se syö. Kyllä inhot.